Oikein paljon tervetuloa Debetel-alueelle. Lähdetään katselemaan, mitä kaikkea täältä löytyy. Follow me. Ihan ekana me voitais mennä tuonne Lansonin VIPiin katselemaan vähän, että mitä siellä on tarjolla. Tänäkin vuonna VIP-alueelta löytyy varmasti herkulliset ruuat. Antti, jos niputat vähän, että mitä on tarjolla? Siis ihan helkkaristi kaikkea, mutta ennen kaikkea hyvää viilistä, hyvää ruokaa, hyviä makuja. Ja sitten Luoro Petteri on maalannut taulut vielä, että mä oon joutunut enemmän tekemään ruokaa. Petu on maalannut. Sehän kuulostaa aika mainiolta työjaolta. Mennään eteenpäin. Ja vesipisteitähän meiltä löytyy tuttu tapa ympäri festivaalialuetta ja sopivasti itselläkin onkin aikamoinen jano. Janon jälkeen totta kai hotelli helpotus kutsuu ja täältä löytyy myös ujoille omat tilat. Kaiken varalta alueelta löytyy totta kai myös ensiapupiste. Mikäs on teidän asiakastavoite tälle viikonlopulle? No siitä lähdetään, että olisi nolla asiakas viikonloppuna. Kuulostaa hyvältä, eli muistakaa, juhlikaa vastuullisesti ja pitäkää huolta toinen toisistanne. Ei, jos joku janottaja tekee mieli vähän muutakin kuin vettä, niin pari tiskejähän meiltä löytyy täältä ympäri ämpäri festivaalialuetta. Festareillahan juomisen lisäksi on erittäin tärkeää myös syödä ja siksi me ollaan Oskun kanssa tultu tänne Food Piazzalle. Että kun nälkä DPTL:ssä yllättää, niin tää on se suunta. Tulkaahan katsoa, mitä kaikkea täällä on tarjolla. Aika paljon kaikkea, mitä sun tekisi Osku mieli. No, ainakin pizzaa. Sitähän täältä löytyy. Kyllä, ja paljon kaikkea muutakin. Ja kaikkein tärkeinhän on meidän unohtua. Eli Juhani, mikä se on? Muistakaa pitää hauskaa, halia ja pusia. Tervetuloa Daumeita laituriin.